Pisimmän himoitun pysyy kotiin. Heti tulee sieltä osumaan siinä ja vakinainen osuvainen suoraan turpeisen kylkeen, kun turpeinen lähtee pyörähtämään. Ja kuka hyötyy eniten, se on Jarkko Letoff, joka johtaa senioriluokan A-finaalia. 104.3 Jari Hämäläinen on kakkospaikalla, Pasi Perälä kolmantena, Rauno Väyrynen on nelospaikalla, Suomi on viidentenä. Turpeinen pääsee jatkamaan, on kutospaikalla. Matilaisen kohdalta näyttää siltä, että joutuu keskeyttämään tuonne kakkospisteen jälkeen. Jarkko Letoff tuo joukkueelta toiselle rakan kierrokselle. Kakkosena Perälä paikalla, Hämäläinen neljäntenä, Väyrynen. Ja nyt joutui Matilainen keskeyttämään tuonne kakkos-kolmospisteen välille. Hänelle laitetaan sijoitus 7. Olettaen, että ei tule mitään